Kaunis katsoja. Tänään pelataan peliä nimeltään Raft. Jatketaan mihin jäätiin. Miksi pitää suorittaa surullinen musa? Tää on iloinen peli. Tää mun maailmahan on tosiaan semmonen, mihin pystyy kuka tahansa liittyä. Tavallaan mä toivonkin, että tänne liittyy jotain tyyppejä. Se on ihan vitsin meemi, kun tänne liittyy joku random jätkä. Tietenkin hakkaisin sen kepillä heti mun lautalta ja syöttäisin sen haille, mutta... Joo, niin tosiaan vedetään itsemme tohon rantaa. Loota tänne. Täällä on aika monen aallokko, mutta eikä se mihinkään sitä karkaa. Kyllä hetke siinä pysyy. Jumaleissani. Ha! Mulle tuu urppi, hä? Hä? Drop the bass! Oi joo, nyt tulee hyvä popit täältä radiosta. Tonne ihan reunalle. Jäätävät popit! Jäätävät popit! Mä laitan musiikin tästä pelistä kokonaan pois, mä en tykkää niistä tippaakaan. Masentavia ja liian lujalla. Hei! Hei! Et pure mun radiota! Hei! Ja kato nyt, sit haist tuli vähän enemmän skraidune. Meinaaks kun hai on tommonen skraidune, että sillä on niinku tehty damage. Mä oon kyllä kieltämättä ollut melkoinen taistelija, mä oon taistelusta vastaan niinku oikeesti, ihan oikeesti taistellut. Ei taas mä söin se. Kalastaa ihan tosta rannasta. Kalastetaan ihan tosta vaan, kyllä siitäkin kalaa saa. Noniin, sitä minäkin. Onko tässä pelissä niinku mitään ideaa vai mennäänkö tässä tälleen vaan tommosille aivokuolleille saarille aina vaan ja... Tää vetää kyllä aika tonne sivuun, jos mä haluan tonne lautalle päästä. Mä haluan päästä tän pelin jyvälle. Mä haluan päästä jyvälle, kuulkaas. Minä pääsen jyvälle. Nyt vedetään tosta päivällinen, vedetään tommonen fisukka tosta poskeen ja tommosesta tosta kurkusta alas. Pohjanmaan kautta. Kato, Mr. Pomfret. The Pomfret kuulostaa täältä semmoiselta vanhalta kreiviltä, millä on semmoinen yksi monokkeli tossa sille. Pomfret! I'm Mr. Pomfret! Päästään lautalle. Nyt mä malta ottaa, niin soudetaan. Upotetaan se! Huka puka! Haha! Jumaleissoni! Aha! Puri sitten mun kukat. Eiku se... Se puri sitten mun kukkapenkin irti. Kehtaakin. Miks mä en näe mitään täällä missään? Pitää mun mennä noita aaltojen mukaisesti tonne noin. Oikein tiiä. Nyt me voidaan tehdä tämmönen streamer. Me nähdään mihin suuta pitää mennä. Se ei voi olla oikeesti, että olla ihan koko ajan nälkä. Mä syön koko ajan. Koko ajan visuatun ihan naamaria. Hirveä nälkä koko ajan tällä ukolla. Noni, pysy, pidä itse siinä. Oi jumala, nyt tuu sieltä. Elää tuu, tyhmä hai. Mitä ihmettä? Älä karkaa lautta. Lähetään menee. Siellä oli tynnyri. Mä näin sen. Kaksi tynnyriä. Hohoho. Onks tää oikeet elämää? Onks tää ihan aitoa oikeeta? Hohoho. Kaksi ämpäriä. Kaksi tynnyriä. Hohoho. Mulla on hyvä taktiikka, mitä mulla rakentaa mun tätä lauttaa. Mä rakennan tämmöstä yhtä tämmöstä tikkua vaan. Tähän jää tämän tikku. Ja sit se on voittamaton tikku. Kyllä mä sanon teille, että kyllä tää on... Te ette vaan näe sitä isoa kuvaa vielä, sitä big picture, niin kuin aina kaikki englantilaiset sanoo. You don't see the big picture yet. Kattokaa nyt, tää voi jatkaa nyt. Et oo ennen nähnyt tämmöstä. Kattokaa nyt miten lähelle pääsee kaikkia ämpäreitä, kun tekee tämmöstä. Kattokaa nyt tätä. Mä pystyn osoittaa tällä ankkurilla. Nice. Totta kai mä laitan sen tänne mun tikun päähän. Totta kai. Siis totta kai. Älä kehtaakin purra mun sen tien sieltä pois, niin... Mä kuule sano. Et saa mua kiinni. Ei, lopeta. Ei! Se puree mun lempijuttua. Se puret mun lempikohtaa. Ei, toi pitää korjata nyt. Kattokaa nyt tätä komeata. Hohohoi, te ette ikinä nähnyt näin hienoa raftia. Oho, mulla on aika paljon noita lehtiä, mä saan aika monta köyttä.
Oho, 12 köyttä, uusi ennätys. Uusi köysiennätys. Totta kai sillä mennään tänne näin. Täällä on meidän research. Vähän tulee yli. Noniin. Research. Tulee vähän yli. Siinä on kiva istua, vähän tulee yli pystyy aina olemaan. Sitten aina kun siitä menee irti, niin joutuu aina tulee ulos. Se on pränkkituoli. Se on meidän pränkkituoli. Rakennan lähemmäs, katso sitä. Tää on taktinen rakennus. Mä pääsen ihan lähelle ja ihan helppo. Tuonne 100% varma. Ei voi katsoa pelleillä, jos on kyse lankuista. Ei kun siis laatikoista, eikö hä? Olisiko tähän tämmönen pränkkieste? Pitää aina hyppää tästä yli. Ihan muuta vaan. Joo, ja tähän voisi tehdä tämmösen niinku... Tiedättekö? Vähän niinku aitahyppely. Aina kun lähtee, aina kun menee tonne, niin pitää tällä aitahyppely. Se hajo on taas puruttaa tuohon nurkan irti. Tästä se on taas purru. Kehtaakin purru. Kattokaa niitä ihanata aitahyppelyä. Kukaan ei ole tämmöstä keksinyt kuin muu kuin minä. Mä oon niinku... Mä oon 200 IQ Raft-pelaaja. Mä keksin aitahyppelyitä ja mä keksin tämmösiä hyviä tämmösiä polkuja tänne ja... Kattokaa, eikö tää ihana teinkin mielestä? Vähän aina vähän aitahyppelyä, aina kun pääsee pelaamaan, niin... Vähän liikuntaakin tää ukko saa. Pitää nyt, mä haluan kyllä se, noita kiviä ja kaikki ottaa, metallia ottaa tuot kyllä. Mä, missä se sharkbait tehtiin? Raa pomfret ja raa herri. No, noin sit onkin. Kalastetaan pomfretti ja herringi. Sitten pitää sharkbait ja mä pääsin tuonne sukeltelemaan, miten paljon mä lystään. En oo hienompaa lauttaa ikinä nähnyt. Joo, heti tässä meidän sharkbaitin johonkin tonne. Oi jumaleissa, se tuli siitä vahingossa. Noni. Nyt se menee sinne ja se ei tuu mun kimppu. Ehkä. Mä oikein tiedän, miten se toimii. No ei näköjään niin hyvin kuin pitäisi toimia. Eiks nää nyt metallia muka sun mielestä? Nää on jotain skräppiä vaan. Noni. Mutta. Eiköhän lopeta tuota tää jakso tähän ja tosiaan taas 1000 tykkäystä, niin tulee seuraava jakso. Saatiin tässä vaikka mitä. Saatiin tehtyä pränkkituoli, aitahyppely ja saatiin tehtyä tätä meidän hienoa. Oi kato. Mä voisin kyllä tehdä tämmöset portaat tänne ihan huvikseen. Semmosta tänään tilaa kanava ja tee jotain kivaa. Nähdään seikkailussa. Moro.